suostumisen takaisin vedettävä, eli missä tahansa vaiheessa pystyy muuttaa mielensä. Ja tämä on jotenkin hirvittävän tärkeä asia myös huomioida, että niin kun, kaikilla on siihen oikeus, miehillä, naisilla, muun sukupuolisilla. Ja jotenkin, että sit pitää myös olla sillai herkillä niissä hetkissä, että vaikka ollaan yhdessä sovittu, että just niin kun, no, tänään kokeillaan vaikka just anaaliseksiä, mutta sitten ehkä niin kun kesken sen homman tuleekin sellainen olo, että en mä halukaan tänään tai en tykkää ylipäätänsä, niin sitten se lopetetaan. Et aina missä tahansa vaiheessa. Tai se, että on flirttailu jonkunkaan tai pussailu jonkunkaan, niin se ei tarkoita sitten, että tämä on nyt niin kun takuuvarma tie seksiin, vaan se pitää erikseen kysellä. Et jotenkin niin kun sen... Se on vain niin keskustelua ja tiedän, että suomalaiset nyt ei rakasta sitä keskustelua noin yleisesti ottaen, mutta siitä ei pääse yli eikä ympäri. Mm. Jos haluaa ja mitä lakikin velvoittaa, niin harrastaa suostumuksellista seksiä, niin sit pitää jutella. Ja se pitää opetella. Ja se on yksi seksitaito.